Tervetuloa katsomaan tämän videon. Hänestä leikata ensiksi Aleksi sipuli ja sitten pitäisi leikata punaluulisen samanlaisen pikkuisen aluksen ja sitten laitetaan kohan sipulin kanssa. Ja här laitetaan sola heti sola heti ja sokkeli ja siellä maneloid sipuli ja sitten laitetaan kuuma pesti kanssa. Koska pitää olla täynnä kuuma pestin kanssa. Pitäisi tämä tulla punainen sipuli kanssa. Tästä näyttää punaiset sipulit ja kanan otetaan ja leikata ensin alas niin kana ensin alas ja laitetaan kohan mistä on sipuli ja sitten me leikataan valkoaine käsin. Nyt on viimeinen vaihe. Pitäisi laittaa majoneesin käsin ja muistakaa kaikki sekoittaa. Tuli hyvä tuli makkonen majoneesin kanssa. Muistakaa tilata tämän kanavan